Jaa. Mitä? Aha. Mitä? Ciao, meikäläinen on tosissaan Ets, ja tervetuloa uuden Skywars-videon pariin. Elikkä tosissaan tervetuloa, jos tykkäätte tämän päivän videosta, jättäkää tykkäys. Jos epäilette oikeasti yhtään, että kaverinne voisi tykätä tästä videosta tai kanavasta, niin kertokaa tosissaan teille ja koittaa saada... Kertokaa tosissaan heille ja koitetaan saada kanava vähän kasvamaan taas. Ja jos tykkäätte, jättäkää tykkäys, jos teillä on niitä asiaa, niin kirjoittakaa tosissaan tuonne alas kommenttiboksiin. Ja se olisi seuraavaan videoon, ei kun matsiin, ei kun tähän videoon asti. Ei kun mihin asti, en mä tiedä mihin asti. Ciao! Tervetuloa tosissaan Skywarsen pariin. Ensimmäisen matsin pariin ja... Joo... Skywars, ja tosissaan pelaillaan. Jos tykkäätte tämän päivän videosta, heittäkää peukku. Jos tykkäätte ylipäätään meikäläisen kontentista, ja haluatte nähdä lisää ja enemmän editoitua tai enemmän panostettua videoihin, niin tossaan subatkaa ja likettäkää ja niinku kertokaa oikeasti kavereille. Mä haluan niinku tehdä aktiivisemmin ja niinku panostetumpia videoita, mutta sille niinku motia ei niin paljon löydy helposti, tai ainakaan yhtä helposti, jos ei niinku niin paljon katsojia kelle tehdä sitä. Kyllä te ymmärrätte varmaan. No niin. No, mä yritin selittää se jotenkin. Regeni, ja sitten fightta. Heippa. Oho, vitsi mä lennä. Miten tää pomppii näin korkealle tää jätkä? Ah. Lol. Siis miten tää jätkä pomppii näin korkealle? Kattokaa. Okei, nyt joo se häkkää. Koska jos se pystyy näin tähän. Mut niinku silleen, että se kävelee suoraan, niin... Ei kyllä voi olla legit. Okei, okay, GF. Se oli semmonen... Sankari. Okei, okay, nyt jos me päästään tän päälle suoraan strength chainaa. Jos me vaan päästäs. Trappi, kenties. Joo. Tiedätkö mitä? Okei. Okay. Lol. Siis tiiäks mikä on kivaa? Ei mikään, koska tää lagaa niin saakelisti tää serveri! Kattokaa, mä heitän Pearlin. Nyt se lens jo! Wow! Se jo oli sit muuten todella kova sarkasmia. Hei, come on, älkää nyt viittikö, kun tää lakaa tää serveri näin paljon. Tai häpäreilu. Jätkät saakeli lentää tyyliin täällä. Jaa. Mitä? Mitä? What the fuck, man? Okei, okay, heppa. Ko. Cool. Mä en viitti olla natsi. En mä tiedä. Unohtakaa. What? What the f- Mikä peli? GG! Mennään toisen matsin pariin. What the fuck happened? Toisen matsin parissa ollaan tosissaan. Äskenen matsi oli ihan hullu oikeesti. What the freaking god. Siis me oikeasti rekryttiin vaan ne. Ah, me saatiin uusi creeperi. Nice. Okei. Okay. Ei paha. Mennäs tänne äkkiä ja otetaan täältä chestistä meillä lisää tavaraa. Mitä ihmettä? Mikä on meidän tuuri? Siis meidän creeper räjähti. Täällä jätkällä oli sama kitti. Koitit tyylin tappaa mut sille. Sille tulen niinku placea creeperin sun viereen sä kun räjähdät. Mut sitten mun creeperi olikin nopeampi ja se kuoli. Jei. Itse vaan ilkeä. Mut joo. Mennään tänne.
Mennään midiin päin. Vitsi, mä oikeesti koettelen mun tuuria tällä hetkellä. Niinku ihan oikeesti. Vaan testaa, että miten pärjään. Lol. Kun koetat päästä pakoon, mutta tajuit, että pyörit mun pyörää koko ajan. Aika turha sinänsä. Koittais päästä pakoon. Aha! Mitä? Mitä on nää perklutsit? Mitä on nää perklutsit? Mitä ihmettä? What the Mitä ihmettä on nää perklutsit? Oh my god. Ei oo yhtään onnea taas matkassa. Okei, nyt meni ohi. GG. Mua ei haittaa yhtään. Nää perklutsit on ihan mahtavia. Oi oi, mennään seuraavaan peliin. Katsotaan, mitä tässäkin tulee sitten. Ja tervetuloa kolmannen matsin pariin tosissaan. Nyt ollaan täällä ja katsotaan, miten tääkin menee. Okei, se ei ainakaan kussu sen. Mutta viime pelin perklutsit oli aivan mahtavia. Vau. Wow. Siis mä niinku oikeesti yllätyin, että miten mä onnistuin niissä. Niinku tosi paljon yllätyin. Kuulitte varmaan mun äänestä. Kun meni sille, mitä ei yllätä. Niinku tolleen jotenkin. Mä silleen niinku, jaa, no. Ei oo mun tuuria, mutta kävi varmaan syyhki jonkun muun tuurin. Okei, nyt meillä on timanttipullit. Vitsi, mikä tuuri muuten. Siis mä tykkään tästä, kun haipiksellakaan. Kaikilla muilla se ei niinku vaan tarkoittaa hirveätä epäonnistumista ja mä vaan onnistun kaikessa. Ja mulla onnistuu kaikki. Vitsi mitä niinku hittee. Nois. Nautin. Koska saan osumia. Ei mitään parempaa. Ah, okei, se tulkka. Ei oo, ei mitään parempaa. Joo ei. Mennät ei jätken perään. Jos sitä vaikka kiinnostais puhuu mulle. Heippa. Heidät tuli ikävä. Älä nyt heitä muualas. Älä heitä muualas. Älä heitä muualas. Ei, goddammit. Mitä tapahtui? No, en tiedä. Mut GG, kiitti kun katsoitte tämänkin matsin. Me nähdään seuraavan pelin parissa. Ja tervetuloa tosissaan viimeisen matsin pariin. Pelaillaan viimeisessä matsissa Marttian mapissa. Ihan ihmeen nimi. Mutta tosissaan, tää viimeinen matsi tälle videolle, jos ootte tykännyt tän päivän videosta. Jättäkää tosissaan tykkäys. Ja tilatkaa kanava, jos et oo sitä vielä tehnyt. Ja hei, jos yhtään epäilisit, edes niinku ihan pienen verran epäilet, että sun kaveris voi tykätä tällaisesta kontentista, joku Skype-kaveri tai IRL-kaveri tai joku, niin hei, me et tosissaan kertoo sille tästä kanavasta, koska se missaa jonkin verran kuitenkin, jos se voisi tykätäkin, niin annetaan kaikille mahdollisuus nähdä minun kontenttia. Eli toisin sanoen, haluan nostaa kanavani aktiivisuutta ja tai niinku katsojen aktiivisuutta sillä, että tulisi lisää katsoja ihan vaan koska no ei tyhjälle kansalle videoita jaksa tehdä. Tai just mitä mä tarkoitan. En tiedä, tai just, mutta jos yhtään epäilette, että joku kaveri voisi kiinnostua tai muuten vaan haluaisitte auttaa kanavaa, niin kertokaa tosissaan kavereille. Se auttaa tosi paljon kanavaa ja saa varmasti kanavan jonkin verran nousuun. Mun joku mobi söi just mun expapullot. Se Pirkolle syö mun expapullot oikeesti. Aika paljon kappaleja. 20 melkeinpä. Okei, nice. Okei, nyt meillä on prottufullit. Heippa! Jeke. Okei, se oli semmonen. Se oli semmonen peli, jos tykkäsitte, jättäkää tykkäys, tilatkaa kanava ja kertokaa kavereille. Se olisi kuitenkin seuraava video asti. Fun. Ciao.